varsinaiseen aiheeseen, niin mä laitoin tuonne chattiin teille tällaisen Webropol-linkin ja toivonkin, että kaikki linjoilla olevat osallistujat niin voisitte sieltä käydä linkin poimimassa ja täyttämässä sen. Se on tämmöinen niin kuin käytännössä tämmöinen läsnäololista, että tämä tulee ihan meidän niin kuin hankkeen Haakahelian sisäiseen käyttöön. Eli meidän täytyy aina näissä TKI-hankkeissa rahoittajalle raportoida näitä koulutukseen osallistuneiden määriä. Eli siinä mielessä niin voitte olla luottavaisin mielin, että teidän nimenne ei sitten tule sillä lailla niin kuin mihinkään julkisesti levitettäviin listoihin. Eli siellä on tosiaan itse asiassa kahtakin linkkiä tällä hetkellä tarjolla, mutta aloitetaan tämä aamu tällä meikäläisen lähettämällä linkillä ja varmasti sitten teille tuttukin tapa, että sitten tämä Anun lähettämä linkki, eli tämmöinen palautelinkki sitten, voitte sen sitten 1,5 tunnin kuluttua täyttää. Se on aika kevyt apparaatti, että sen täyttämisessä nyt ei varmaan kovin kauaa mene. Mä voin tässä jo, tai oikeastaan sitä ennen meillä on myös Haakaheliasta Eeva-Kaisa Haavisto kollega linjoilla, niin haluatko tervehtiä osallistujia ja onko jotain vielä tähän läsnä Webropol-linkkiin liittyvää, mitä en muistanut kertoa? Joo, eli huomenta vaan munkin puolesta. Olen Eeva-Kaisa Haavisto tosiaan sieltä Haakahelian opettajakorkeakoulusta ja TKI-koordinaattorina toimin siellä Janin työparina. Ja tosiaan kerätään sitä läsnäololistaa rahoittajalle ainoastaan ja sitten mä oon täällä myöskin mukana vähän Janin apuna, plus sitten otan muutaman semmoisen evidenssikuvan, että tämä tapahtuma on todella tapahtunut, että voidaan se sitten sinne rahoittajalle raportoida. Kiitos Kaisa, ja ei mitään pikemmittä puhetta, mä laitan tästä näytön jaon ja näyttikin olevan tallennuskin käynnissä, eli todennäköisesti tehdään tästä myös sitten valmennusmateriaalia ja tietysti sellainen tallenne, mikä tästä sitten tehdään, niin niistähän sitten häivytetään myös niin kuin se osallistujalista, osallistujanimet taustalle, että sitäkin kautta sitten tämä tämmöinen niin kuin yksityisyyden suoja aina otetaan näissä online-tallenteissa huomioon. Mutta hei, pikemmittä puhetta, kiitos kutsusta. Oikein hienoa olla tänä aamuna teille puhumassa. Tosiaan Jani Siirilä yliopettajana toimin Haakahelian tarkemmin tuolla meidän ammatillisessa opettajakorkeakoulussa. Ja mä otsikoin tämän meidän aamukoulun vihreän siirtymä ja digitalisaatio megatrendeinä ja siitä johdettuna näkökulmia asiakasohjaukseen. Eli oikeastaan niin kuin tämän otsikoinninkin kautta meillä on niin kuin 3 itse asiassa tavattoman isoa teemaa. Me lähdetään kohtapuoliin tarkastelemaan vähän tätä vihreää siirtymää, mistä siinä oikein on kysymys. Ehkä vielä enemmän tavallaan niitä ajureita siellä taustalla, että mitkä kehityskulut ovat johtaneet siihen, että me tällä hetkellä puhutaan ikään kuin vihreästä siirtymästä, mistä siinä niin kuin tosiasiallisesti on kyse. Ja samalla myös tämmöistä niin kuin digitalisaation niin kuin trendin tarkastelua nimenomaan semmoisena niin kuin laajempana ilmiönä. Kaikki toimialat, ammattialat meidän työn läpäisevänä
ilmiönä. Ja siitä sitten niin kuin mennään ikään kuin aika isoista kokonaisuuksista sitten lähemmäksi sitä asiakasohjauksen näkökulmaa. Mä olen Haakaheliassa toiminut vuodesta 2018 lähtien ja sitä ennen tehnyt työuraa erityisesti tuolla ammatillisen aikuiskoulutuksen puolella, esimerkiksi Espoon Omniassa. Toimin kouluttajana 10 vuotta ennen kuin siirryin Haakaheliaan. Se, mitä meidän opetushenkilöstö Haakahelian ammatillisessa opettajakorkeakoulussa, mitä me teemme, eli me tarjotaan käytännössä pedagogisia opintoja, eli ammatillisen opettajan pedagogisia opintoja ja myös opinto-ohjaajan ja erityisopettajan pedagogisia opintoja. Ja meillä on vahva rooli myös tässä niin sanotussa TKI-toiminnassa, tutkimus-, kehittämis-, innovaatiotoiminta. Ammattikorkeakouluillahan on niin kuin ihan sieltä lainsäädännön kautta niin kuin vahva elinkeinoelämän edistämistehtävä. Eli siihen liittyy niin kuin vahva yhteistyö yritysrajapinnan kanssa ja me tehdään tavallaan myös niin kuin siinä semmoisen innovaatiotoiminnan rinnalla paljon myös semmoista niin kuin soveltavaa tutkimusta. Eli meidät erottaa ehkä niin kuin sitten taas tiedekorkeakouluista se, että tai niin kuin tavallaan se on niin kuin tutkimuksen tieteen tekemisen niin kuin vapaus ei ehkä siinä määrin niin vahvasti määritä meidän perustehtävää, vaan siellä on niin kuin aina läsnä semmoinen vahva työelämän, elinkeinoelämän edistämistehtävä taustalla. Ja siihen kytkeytyy myös niin kuin tämä meidän ESR, eli EUn rakennerahaston rahoittama hanke, tämä meidän VIHTA-hanke, digitaaliset ratkaisut vihreään työhön, jonka äärellä tai jonka kautta niin kuin me näitä valmennuksia myös sitten toteutetaan. Ja tehdään paljon täydennyskoulutusta myös, esimerkiksi opettajien maksutonta opetushallituksen rahoittamaa täydennyskoulutusta, myös kovarahan koulutusta eli koulutusvientiä. Meillä on tällä hetkellä esimerkiksi Etelä-Afrikassa, keskeisessä niin kuin Väli-Amerikassa, Aasian maissa opettajan koulutusta. Ja jos tavallaan niin kuin tämä tematiikka puhuttaa, mä lähetän teille nämä materiaalit jälkikäteen, niin noissa on sitten upotettuja linkkejä, voi esimerkiksi meikäläisenkin kirjoittamiin julkaisuihin käydä siellä tarkemmin tutustumassa. Aika monissa pureudutaan tähän kestävyysosaamisen, esimerkiksi kestävän kehityksen kestävyysosaamisen tematiikkaan. Ja tosiaan tämä VIHTA-hanke, te olette osa tämän hankkeen kohderyhmää, eli me tässä hankkeen aikana Helsingin kaupungin työllisyyspalveluille, teille asiantuntijoille ja myös niin kuin Business Helsingin yrittäjyysneuvojille niin järjestetään erityyppistä koulutusta, valmennusta, webinaareja ja työpajoja. Ja tuotetaan paljon myös niin kuin koulutuksellista materiaalia. Ja itse asiassa tuossa viime maaliskuussa julkaistiin myös kirja, Vihreä siirtymä ja digitalisaatiotyökirja asiantuntijoille ja opettajille. Ei mikään akateeminen kirja, vaan nimenomaan se pyrittiin semmoiseen hyvin käytännönläheiseen kirjajulkaisuun, paljon pohdintakysymyksiä, konkreettisia näkökulmia, vaikkapa sitten esimerkiksi asiakasohjaukseen. Ja se löytyy digitaalisena myöskin ja tuon linkin kautta se on sitten ladattavissa. Yes, hyvä. Tässä tosiaan tarkemmin nyt niin kuin tämä meidän 90-minuuttinen jaettuna kolmeen tämmöiseen niin kuin laajempaan temaattiseen osioon ja lähdetään seuraavaksi pureutumaan tähän vihreään siirtymään megatrendinä. Muistaakseni siinä aamukoulun tavallaan siinä semmoisessa kuvaustekstissä, markkinointi
tiedotteessa kuvattiin näin, että vihreä siirtymä tarkoittaa siirtymää pois fossiilisista energialähteistä kohti puhtaan energian ratkaisuja, kun taas sitten puolestaan digitalisaatio on tietoteknisten ratkaisujen lisääntymistä ja yleistymistä. Ja keskitytään seuraavaksi vähän tarkemmin, että mitkä tosiasialliset ajurit nyt täällä vihreän siirtymän taustalla vaikuttaa. Yes. Mä aloitan niinku tämän tarkastelun näkökulman siitä, että mä olen tähän viivan yläpuolelle asetellut niinku tällaisen sanamuotoilun rajaton materiaalinen kasvu. Ja viivan alapuolelle puolestaan rajallinen planeetta. Ja tätä yhtälöä mä tässä nyt vähän niin kuin pohdin, että olemmeko me kestämättömän yhtälön äärellä. Ja seuraavaksi mä pyrin tuomaan tavallaan näkökulmia ja perustelemaan sitä, minkä takia me olemme kestämättömän yhtälön äärellä ja tekemään näkyväksi niitä varsin niin kuin suuria yhteiskunnallisia muutoksia, jotka nimenomaan toimii siellä vihreän siirtymän kiihdyttäjinä. Ja jos lähdetään katsomaan tarkemmin, mitä tässä on nyt oikeasti tapahtunut, niin mehän ollaan nyt todistamassa niin kuin tavattoman mielenkiintoistakin niin kuin aikakautta siinä mielessä, että niin kuin koskaan aikaisemmin tällainen niin kuin maailmanlaajuinen niin kuin muutostrendi, niin se ei ole ollut koskaan aiemmin näin nopeaa, mitä se tällä hetkellä on. Ja niin kuin käytännössä niin tätä niin sanottua eksponentiaalista kasvua, sitä edelleen kiihdyttää väestön ja talouden kasvu. Ja esimerkiksi YK ennustaa väestönkasvun jatkuvan, se ulottaa aina tuonne niin kuin se ennuste, sen aikajänne ulottaa sinne niin kuin vuoteen 2100 asti, ja nykyisin ajatellaan, että tavallaan tämmöinen niin kuin maapallon väkiluvun niin kuin tasapainopiste saavutetaan noin 10 miljardissa. Meitä on tällä hetkellä hieman yli 8 miljardia, eli tänne rajalliselle planeetalle on tulossa vielä 2 miljardia ihmistä YK:n väestöennusteiden mukaan lisää. Ja tämä aineellinen vauraus, hyvinvointi, tämä on kasvanut meillä erityisesti länsimaissa teollisesta vallankumouksesta lähtien, ja tavallaan tämä käy myös niin kuin ilmi tästä käyrän muodosta. Se muistuttaa hieman jääkiekkomailaa. Se on vähän niin kuin mailan lapa, että se on pitkän aikaa noudattaa tämmöistä niin kuin hyvin vaatimatonta kasvua. Mutta sitten kun eksponentiaalisen kasvun tunnuspiirre liittyy niin kuin kaiken mitattavan määreen kaksinkertaistumiseen ja taas kaksinkertaistumiseen ja taas kaksinkertaistumiseen, niin se saa loppuviimein tavallaan se synnyttää sen ilmiön, että tämä kasvukäyrä osoittaa mailansuuntaisesti käytännössä suoraan ylöspäin. Eli tässä on niin kuin otettu sattumanvaraisesti erityyppisiä esimerkkejä. Oli se sitten väestönkasvu, PKT-kasvu, makeaveden käyttö, paperin kulutus, moottoriajoneuvot, älypuhelimien käyttö tai määrä,
turismi, McDonaldsien määrä maailmassa, kaikille on ominaista eksponentiaalisen kasvun piirre lähtien sieltä teollisesta vallankumouksesta lähtien. Ja tämähän on siis tuonut mukanaan myös paljon hyvää. Eli se, että eihän meidän isovanhemmatkaan tuskin ovat osanneet kuvitella meidän sukupolven elintasoa. Mutta toisaalta sitten historiallisesti ja myös tänäkin päivänä tämä kasvu perustuu uusiutumattomien luonnonvarojen hyötykäyttöön. Ja sen lisäksi nimenomaan saastuttavien energiamuotojen käyttöön. Ja tämä on nyt johtanut sillä lailla niin kuin, hyvin haastavaan tilanteeseen, eli meidän maapallolla muun muassa niin tämmöinen monimuotoisuus monimuotoisuus on vaarassa romahtaa ja ennen kaikkea ilmastonmuutoksen seuraukset näkyy entistä voimakkaammin. Tässä usein keskustellaan, tavallaan tämä liittyy myös niin kuin tämmöiseen niin kuin debattiin jatkuvan talouskasvun luonteesta. Ja se, että onko se mahdollista rajallisella planeetalla. Ja tässä on vähän erilaisia koulukuntia. On niin kuin toinen koulukunta, joka tarkastelee PKT:n kasvua, että se liittyy pääasiallisesti työllisyyden ja tuottavuuden kasvuun. Eli jos me ajatellaan tällä hetkellä nyt vaikkapa Suomessa, ollaan tekemässä valtavasti investointeja esimerkiksi juurikin vihreään siirtymään. Vaikkapa meidän vetyklusteri tällä hetkellä Suomessa oikein niin kuin rohmuaa valtavia miljardiluokan investointeja tällä hetkellä Suomeen. Niin silloin tavallaan tämä koulukunta argumentoi sen puolesta, että juurikin tämä taloudellinen muutos, talouden kasvu, vaikkapa sitten juurikin investoimalla vihreään siirtymään, tulee ratkaisemaan näitä globaaleja ongelmia. Ja taas sitten toisaalta on se toinen koulukunta, joka argumentoi, että ilmastonmuutos itsessään on konkreettinen esimerkki siitä, että jatkuva kasvu rajallisella planeetalla ei ole mahdollista. Mutta tämän kuvion perusviesti on myös niin kuin siinä, että, ja se liittyy juurikin tähän eksponentiaalisen kasvun luonteeseen, että tämä sykli on kiihtyvä. Ja tämä on siinä mielessä niin kuin tavattoman haastava yhtälö, koska me reagoidaan usein asioihin viiveellä. Ja tässä ollaan niin kuin tavallaan valtavan suurten muutosten edessä, koska meillä väestönkasvu jatkuu edelleen. Toisin sanoen se ruokkii ja se synnyttää edelleen kasvavaa energian kysyntää. Eli energian kysyntä kasvaa, mutta samaan aikaan meidän pitäisi toteuttaa rakenteellinen muutos, jossa me ajetaan hallitusti saastuttavat fossiiliset polttoaineet alas ja korvataan ne puhtaan energian ratkaisulla. Ja tämä on nyt niin kuin tavallaan se niin kuin keskeinen ajuri siellä, mikä tekee tämän vihreän siirtymän megatrendin sellaiseksi, josta nyt keskustellaan ja puhutaan. Ja tässä me niin kuin huomataan, että miten niin kuin nämä korreloi keskenään. Eli nyt meillä on tässä tämä eksponentiaalisen kasvun esimerkki, ja me huomataan tämä täysin sama kehityskulku, kun me tarkastellaan maapallon ilmakehän hiilidioksidipäästöjen kasvu. Aivan täysin sama eksponentiaalisen kasvun luonne, kun tätä peilataan tähän esiteollisesta ajasta nykyhetkeen. Eli ilmastonmuutos on yksi
keskeisimmistä ajureista, jotka tällä hetkellä niin kuin ruokkii vihreää siirtymää ja tekee siitä ehkä kenties yhden niin kuin merkittävimmistä yhteiskunnallisen kehityksen suuntauksista lähivuosina ja vuosikymmeninä. Tässä on kuva muistaakseni viime syksynä julkaistusta IPCC:n eli hallitusten välisen ilmastonmuutospaneelin raportista. Viimeisin tuorein tuli itse asiassa tässä muistaakseni maaliskuussa. Ja IPCC itsessäänhän ei tee tutkimusta, vaan että sen tavoite on ikään kuin tehdä synteesi kaikista niistä tuhansista tutkimuksista, joita tehdään eri puolella maapalloa, kun tutkitaan esimerkiksi ilmastonmuutoksen vaikutuksia. Ja tätä kautta sitten ikään kuin tehdään synteesi, kootaan tutkimus yhteen ja annetaan syötetietoa poliittiseen päätöksentekoon. Ja tosiaan nämä keskeisimmät tulokset julkaistaan raportteina. Ja muutamia poimintoja. Me itse asiassa tiedetään, että nämä ilmakehään päätyneet kasvihuonekaasupäästöt, ne on jo nykyisellään muuttaneet ilmastoa merkittävästi. Ja käytännössä niin kuin se, että mihin suuntaan tai niin kuin tavallaan niin kuin, että millaiset mittasuhteet tämä muutos tulee sitten saamaan, liittyy tietysti siihen, että miten nämä hiilidioksidipäästöt kehittyy tulevaisuudessa. Tällä hetkellä me ollaan tilanteessa, että maapallon keskilämpötila on noussut noin 1,1 astetta esiteolliseen aikaan verrattuna, eli Pariisin ilmastosopimus, joka allekirjoitettiin vuonna 2015, niin siinähän määriteltiin tämän ilmastonmuutoksen rajaaminen 1,5 asteeseen. Tässä on vielä se, että puhutaan maapallon keskilämpötilasta. Eli me tiedetään myös, että niin siellä meidän pohjoisella pallonpuoliskolla, kun taas sitten puolestaan siellä eteläisellä, niin keskilämpötilathan ovat jopa kaksinkertaistuneet tai 2 kertaa suuremmat. Eli tämä keskilämpötilan nousuhan ei myöskään jakaudu tasaisesti maapallolla tällä hetkellä. Ja tämä toki tuo mukanaan haastavia kehityskulkuja muun muassa sitten liittyen vaikkapa jäätiköiden vetäytymiseen tai vaikkapa merenpinnan maltilliseen, mutta vääjäämättömään nousuun vuosi vuodelta. Hyvä asia liittyy siihen, että me tiedetään nämä ratkaisun avaimet. Ja on jopa, kun näissä IPCC-raporteissa tehdään sitten erityyppisiä mallinnuksia ja tavallaan niin kuin skenaarioita, niin on kuitenkin mahdollista, että vaikka nykyarvion mukaan siis me ylitetään jo 2030-luvun alkupuolella tämä 1,5 asteen lämpenemisen taso, eli ajatelkaa vajaan 10 vuoden kuluttua, miten nopeata tämä muutos tällä hetkellä on, niin yhden arvion mukaan on mahdollista, että vaikka se kertaalleen sieltä ylittyy, niin kuitenkin vuosisadan loppupuolella meidän on mahdollista palauttaa keskilämpötilan nousu sinne 1,5 asteeseen, mutta käytännössä se edellyttää sitä, että päästöt pitää onnistua taklaamaan sinne lähelle nollaa. Eli se, että tässähän joudutaan myös ihan teollisessa mittakaavassa jossain vaiheessa poistamaan ilmakehästä hiilidioksidia ja myöskin niin kuin näitä hiilinieluja eli metsiä istuttaen. Mutta
Haaste on toki niin kuin siinä, että meillä ei nyt ihan vielä sitä teknologista osaamista tavallaan tällaiseen teollisen mittakaavan hiilidioksidin poistamiseen ilmakehästä vielä löydy, että tavattoman suurten haasteiden äärellä tässä kuitenkin ollaan. Eli on perusteltua kysyä myös sitä, että otetaanko me liikaa meidän tulevilta sukupolvilta, jotta me voidaan mahdollistaa meidän nykyinen elämäntapa. Eli laskennallisesti, niin kuin jos kaikki kuluttaisivat kuten me suomalaiset, niin tarvittaisiin 4 maapallon edestä uusiutuvia ja uusiutumattomia luonnonvaroja. Tämä laskentamalli perustuu tällaiseen niin sanottuun maailman ylikulutuspäivään ja Suomessa se oli tuossa maaliskuun viimeinen päivä. Sen jälkeen me ollaan käytännössä eletty velaksi. Ei mennä tarkemmin nyt tässä kohtaa niin kuin tuohon niin kuin laskennalliseen malliin, mutta jos jotakuta niin kuin puhututtaa tämä aihe, niin mä laitoin tuohon linkin, niin pääsee vähän sitten niin kuin halutessaan myös tutustumaan niin kuin tarkemmin, että miten tämä ylikulutuspäivän tavallaan, mikä siinä on niin kuin taustalla se niin kuin laskennallinen logiikka. Kun puhutaan vihreästä siirtymästä, niin meidän täytyy myös muistaa, niin kuin, että täällä on taustalla myös tavallaan niin kuin tämmöiset niin kuin laajemmat niin kuin globaalit kestävän kehityksen tavoitteet, YK-vetoiset kestävän kehityksen tavoitteet, jotka sitten pyrkii olemaan tällainen niin kuin konkreettinen tiekartta kohti kestävämpää tulevaisuuskuvaa. Ja nämä on 194 jäsenvaltion allekirjoittamat globaalit tavoitteet, niin näillä on kyllä myös niin kuin valtava niin kuin vaikutus myös sit siihen yhteiskunnalliseen ja tavallaan semmoiseen niin kuin poliittiseen ohjaukseen, mihin suuntaan pyritään niin kuin yhteiskunnallista kehitystä viemään eteenpäin. Ja voidaan ottaa lyhyesti ihan yksi esimerkki vihreän siirtymän näkökulmasta. Tuolla mainitaan climate action, eli käytännössä ilmastonmuutokseen liittyvät toimet. Ja Suomessa nämä globaalit tavoitteet on viety kansalliselle tasolle ja meitä löytyy kestävän kehityksen yhteiskuntasitoumus Suomi, jonka haluamme vuonna 2050. Ja tämän kansallisen kestävän kehityksen yhteiskuntasitoumuksen taustalla on 8 keskeistä tavoitelausumaa ja näin vihreän siirtymän näkökulmasta ilmastonmuutos esimerkkinä käyttäen, niin sieltä löytyy muun muassa tavoitelausumista 5, 6 ja 7, eli hiilineutraali yhteiskunta, resurssiviisas talous ja luonnon kantokykyä kunnioittavat elämäntavat, jotka on niin kuin puhtaasti tavallaan niitä sitoumuksen tavoitteita, jotka tavallaan toimivat niin kuin siellä vihreän siirtymän trendin taustalla. Eli vaan näkökulma sille, että tässä on myös niin kuin paljon jo sellaista niin kuin lainsäädännöllisesti niin kuin sitovaa. Että jos ajatellaan niin kuin vaikkapa EU-komission ja niin kuin EUn ilmastolakia, EU pyrkii olemaan ensimmäinen hiilineutraali maanosa maapallolla vuoteen 2050 mennessä, eli Pariisin ilmastosopimuksesta johdettu Euroopan ilmastolaki. Tämä regulaatio ohjaa meidän yhteiskunnasta kehitystä kohti hiilineutraaliutta, jonka ajurina juurikin tämä vihreä siirtymä toimii. Eli tässä on niin kuin vahva keskeinen
poliittinen ohjaus myös taustalla ohjaamassa esimerkiksi yrityksiä, investointeja vihreään siirtymään. Eli käytännössä kun me keskustellaan vihreästä siirtymästä, niin me keskustellaan tavallaan tällaisesta niin kuin laajemmasta yhteiskunnallisesta kehitystrendistä, jossa saastuttavat energiamuodot heivataan taustalle, niistä luovutaan hallitusti ja sen rinnalla kehitetään, valtavirtaistetaan, korvataan käytettävät energiamuodot uusiutuvilla, puhtailla energialähteillä. Keskitytään kestäviin tuotantomuotoihin, kestäviin kulutusmuotoihin, eli tavallaan haetaan sellaista tasapainopistettä ihmisen toiminnan, ympäröivän ympäristön, taloudellisen, sosiaalisen niin kuin kestävyyden kautta. Ja juurikin näitä investointeja, niitä tehdään uusiutuvaan energiaan, totta kai myös energiatehokkuuteen liittyen, koko infrastruktuuriin ajatellaan niin kuin vaikkapa niin kuin liikenteen sähköistymisen niin kuin valtavaa kehitystrendiä, edistetään maataloutta, nimenomaan kestäviä ratkaisuja, jos ajatellaan vaikkapa tälläkin hetkellä globaalisti naudanlihan eli punaisen lihan tuotanto on yksi suurimmista teollisuuden haaroista, jotka synnyttää valtavia hiilidioksidipäästöjä globaalisti. Ja keskitytään energiatehokkuuden lisäämiseen. Ja silloin, kun siirretään keskustelu tarkemmin vihreään työhön, niin kaikki tämä laaja rakenteellinen muutos, mitä me tällä hetkellä todistetaan, se tulee synnyttämään ja tulee niin kuin luomaan niin kuin kysynnän ja tarpeen aivan uuden tyyppisille työnkuville ja erilaisille ammateille. Ja ihan tälläkin hetkellä, kun ajatellaan niin kuin vaikka viimevuotista energiakriisiä ja siihen liittyen, miten aurinkoenergia löi itsensä viime vuonna lopullisesti Suomessa läpi, niin meillä on tällä hetkellä esimerkiksi krooninen pula aurinkopaneelien asentajista. Eli tämä on niin kuin hyvä semmoinen niin kuin konkreettinen esimerkki siitä, että mitä vihreä siirtymä tällä hetkellä, millaisia niin kuin semmoisia niin kuin konkreettisia niin kuin työn tarjonnan niin kuin kysyntäpiikkejä se on tuonut mukana. Eli jos me ajatellaan niin kuin työelämää, tulevaisuuden ammatillista osaamista, kompetensseja, niin voidaan esittää kysymys, että miten luodaan työtä ja vahvistetaan työelämän rakenteita, jotka tuottavat hyvinvointia sekä meille että luonnolle. Kiertotalous näyttäytyy tässä myös niin kuin tavattoman keskeisessä roolissa ja myös tavallaan semmoinen niin kuin oman työn vastuullisuus ja merkityksellisyys korostuu. Eli kun ollaan niin kuin tutkittu vaikka nuoria aikuisia, valmistuvia nuoria aikuisia, jotka siirtyy työelämään, niin tiedetään, ja tämä on niin kuin itse asiassa globaali ilmiö, kun tätä tutkimusta ollaan tehty eri maissa. Toki painotus on ollut enemmän länsimaissa, eli tämä on länsimaisesti värittynyt tämä tulkinta, mutta siis yleisesti nuoret työelämään siirtyvät priorisoivat työpaikan arvot ja sen työn tekemisen mielekkyyden aivan eri tavalla, mitä vanhemmat sukupolvet ovat tehneet. Eli se, että sen työn täytyy vastata omia arvoja. Ja jos se sitä ei tee, niin siinä syntyy arvoristiriita. Ja se tilanne on kestämätön.
Eli myös just niin kuin tämmöinen niin kuin vastuullisuus, merkityksellisyys niin kuin toimii vahvana semmoisena niin kuin arvolähtöisenä ajurina myös täällä vihreän työn taustalla. Mutta mä ajattelin, että tässä kohtaa, koska tässä tulee nyt niin kuin todella isoja asioita ja todella isoja kysymyksiä, niin me voitaisiin hetkellisesti palauttaa ja tullaan tähän yhteiseen tilaan. Ja nyt olisi kiva kuulla, onko sinne esimerkiksi chattiin tullut, ei näyttäisi chatissa olevan kommentteja, mutta nyt olisi mukava kuulla vähän, että millaisia ajatuksia teissä on tämä ensimmäinen teema ja ensimmäinen 30-minuuttinen herättänyt. Kirjoittakaa rohkeasti ajatuksia, kommentteja chattiin tai ei muuta kuin vaan mikki rohkeasti auki ja voidaan tässä yhteisesti hetki keskustella. No moi, kuuluuko? Hyvin kuuluu. Ja Matias täältä Malminkadulta. Niin joo, että mun mielestä se on jännää, kun kumminkin aika paljon tapetilla ja juuri kun mainitsit, että noista aurinkopaneeliasentajista on pulaa, mutta jotenkin aika vähänlaisesti, tai sitten ei ole huomioinut sitä, että tuntuu, että aika vähänlaisesti niin kuin silleen selkeästi näkee, että miten se vihreä siirtymä näkyy niin kuin työmarkkinoilla työnhakijan näkökulmasta. Et sitten niin kuin, se niin kuin nuorten osalta niin on jonkin verran, no oikeastaan oli varmaan siihen aikaan, kun oli se Elokapina ja kaikki oli uutisissa ja muuta, niin oli monet, jotka juuri mietti myös sitä työhakua tavallaan sen kautta, että miten niin kuin jättää niin pienen hiilijalanjäljen kuin Toi oli erittäin hyvä kommentti ja näkökulma ja välillä niin kuin mä komppaan tätä, että no ehkä energiakriisin niin kuin yhteydessä niin kuin juuri niin tästä aurinkoenergiasta on enemmän keskusteltu. Ehkä toisaalta niin kuin munkin silmälasit voivat olla niin kuin hieman vääristyneet, koska me itse niin kuin meidän perhe esimerkiksi me kilpailutettiin aurinkoenergiayhtiöitä tässä viime vuoden puolella ja tänä keväänä asennettiin aurinkopaneelit, niin se saattaa olla tavallaan myös tästäkin näkökulmasta itsellä vähän värittynyttä, että tätä on tullut niin kuin, ehkä seurattua enemmän. Mutta täytyy niin kuin sanoa niin kuin itse koulutuksen järjestäjän niin kuin puolesta jo kauan ennen energiakriisiä tai Ukrainan sotaa tai koronaa ja muuta, niin kuin tuolla ammatillisen koulutuksen puolella, niin aika voimallisesti niin kuin pyrin niin kuin viemään eteenpäin esimerkiksi sellaisia asioita, että niin kuin vaikkapa jos me käytetään aurinkopaneeleja esimerkkinä, että niin kuin vaikkapa sähkärikoulutukseen toteutukseen ihan oikeasti otettaisiin osaksi koulutuksen toteuttamista niin kuin vaikkapa juuri aurinkopaneelien ja näiden inventarien asentamiset ja sitä jossain määrin myös niin kuin vietiinkin ihan opetussuunnitelmiin. Ja toinen esimerkki liittyy niin kuin tähän sähköautoihin ja tähän sähköautojen akkuteollisuuteen ja tässä kun me tehdään esimerkiksi Turun ammattikorkeakoulun kanssa yhteistyötä, niin Turun ammattikorkeakoulu on aloittamassa varmaan tiettävästi ensimmäisenä maailmassa tässä ihan kohtapuolin akkuteknologiaan painottuvaa ammattikorkeakoulututkintoa.
täällä on niinku valtavasti semmoisia niinku nousevia niinku toimialoja, jotka ehkä niinku tällä hetkellä on vielä vähän siellä pinnan alla, josta ei ehkä välttämättä ihan päivittäin puhuta. Tai sitten saattaa tulla just, että jos seuraa niinku vaikka keskustelua, ajatellen nyt niinku, vihreän teräksen tuottamiseen, että nyt niinku vaikka tämä pörssiyhtiö SSAB pilotoi tänä vuonna ensimmäistä kertaa sen niin kuin heidän uuden teknologian kautta teräksen tuotannon, jossa he pystyvät käytännössä niin kuin pudottamaan teräksen tuotannon hiilidioksidipäästöt lähelle nollaa. Ja tämä on niin kuin käytännössä innovaatio, jolla on niin kuin ihan globaalissa mittakaavassa tavattoman suuri merkitys, koska tietysti tämä innovaatio on myös sellainen, joka niin kuin ruokkii tätä kehitystrendiä, ja sellaiset yritykset, jotka pystyvät tätä niin kuin vaikkapa sitten vihreän vedyn tuotannon kautta niin kuin viemään sinne omaan teolliseen tuotantoonsa näitä puhtaan energiaratkaisuja, niin he on etunenässä sitten tavallaan tämän kehitystrendin aallon harjalla. Hyviä kommentteja sieltä. Sinne oli chattiin näköjään tullut myös pitkä kommentti. Haluatko Matias se on kommentoida? Minä tosin langoilta, niin jäi vähän kesken, mutta oikeastaan siihen jäi, että kun ei ole hirveästi tai ollut silloin, kun on keskustellut nuorten kanssa, jotka juuri miettii sitä työhakua niin kuin luonnon tai kestävän kehityksen suunnalta, niin sitten se oli vähän semmoista filosofista pohdintaa, että ei me oikeastaan, me päädyttiin niihin, että missä ei tarvitse hirveästi mitään materiaalia, näyttämötaide ja mä mietin myös, no muutenkin tietenkin taide- ja media-ala on semmoiset niin kuin trendialat, mitä monet, mutta se jotenkin pompsas, mutta sitten me mietittiin myös noita luonto-oppaat, että jotkut oli ihan lähdössä ja yksi lähtikin sitten niin kuin Lappiin, se oli varmaan syksyyn ja hän lähti sinne töihin ja itse asiassa sai oppisopimuspaikan luonto-oppaaksi, niin sitä, mutta sitä me mietittiin hänenkin kanssa, kun katsottiin niitä työpaikkailmoituksia, niin tämä niin kuin juuri tämä vihreä puoli esimerkiksi Lapin luontokohteissa, niin ainakaan työpaikkailmoituksen kautta ei tullut hirveän, niin kuin se, että siinä ei ollut oikeastaan tuntunut kukaan niistä työnantajista vähän niin kuin mennyt siihen suuntaan, että ne olisi miettineet myös sitä, vaan se on enemmän niin kuin tämmöistä niin kuin turisteilla viihdettä ja muuta, mitä myös jotkut oli niin kuin vähän närkästyneitä siitä, että jotenkin vaikka se luonto-oppaan ja myös niin kuin turistimielessä luonto-oppaan työ voisi olla semmoinen niin kuin opastava ja myös niin kuin antaa vähän enemmän tietoisuutta jengillä, niin tähän ei ole kukaan vielä mennyt. Joo, ja toi niin kuin luonto-opas esimerkkinä ammattina, niin se kanssa niin kuin linkittyy vahvasti myös niin kuin ympäristökasvatukseen, ja tässä tullaan myös niin kuin siihen semmoisen niin kuin kasvatuksen ja koulutuksenkin merkitykseen, että niin kuin vaikkapa varhaiskasvatuksessa niin kuin luontosuhteen vahvistaminen niin kuin ihan sieltä pienestä pitäen, että miten tavattoman tärkeää sekin on. Otetaan yksi kommentti vielä. Mä olen näkevinäni, että Antilla oli virtuaalinen käsi pystyssä. Ole hyvä, Antti. Joo, kiitoksia. Ihan vaan semmoista haluaisin sanoa, että monella yrityksellä niin onhan tämmöinen kestävän kehityksen suunnitelmia, ja varmasti kaupungeilla kaikilla on. Kyllä. Niin sehän tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Vantaan kaupungilla niin on otettu käyttöön, että tietynlaisia raskaan moottoriajoneuvojen öljyssä tai polttoaineissa ei saa olla niin kuin, se ei saa olla liian niin kuin, päästöistä, että ne on vähäpäästöisiä. Ne on aikaisemmin ollut, ja tämmöistä teknologiaa on hirveän paljon kaikkialla, että sitä voi ajatella vähän tätä niin kuin
monelta kantilta tätä, että kaikki työ ei aina ole siellä luontojen parissa, että se on täällä niin kuin meidän ihmisten keskuudessa ja siellä niitä ratkaisuja tehdään. Eikä se olisi, nämä on niin kuin, ja niitä tehdään koko ajan, mutta ei niistä nyt niin hirveästi ehkä puhuta, mutta ne on kaikissa strategioissa kyllä. Ne on viety sinne, että mun ymmärtääkseni Vantaan kaupunki samalla lailla kuin myös Espoo ja Helsinki Uudellamaalla ovat sitoutuneet hiilineutraaliuteen muistaakseni vuoteen 2035 mennessä, että kyllähän se on aivan keskeisenä siellä niin kuin osana niin kuin yhdyskuntaa, kaupunkisuunnittelua, ja jos nyt ajattelee Vantaakin näkökulmasta, niin Vantaan ratikkakin vaikka, joka nyt todennäköisesti tässä alkukesästä nuijitaan, niin uskoisin, että sielläkin ollaan myös niin kuin laskettu tavallaan tämän investoinnin merkitys tavallaan myös päästöjen näkökulmasta, että tavallaan investointi julkisiin jossain määrin taas sitten varmasti vähentää myös yksityisautoilua ja niin edelleen. Joo, kiitos. Hyvä, erinomainen esimerkki. Nyt mä katsoin aikataulua, että meidän täytyykin mennä eteenpäin ja otetaan tähän rinnalle, katsotaan tuota slideshowia. Noin, nyt se sieltä löysi. Tämä digitalisaatio. Ja tietenkään nythän vähän niin kuin tässä meidän hankkeessakin digitalisaation ratkaisut ja vihreään siirtymään, vihreään työhön. Eli nämä ei ole niin kuin toisiaan poissulkevia trendejä, vaan tämä on niin kuin itse asiassa tavattoman mielenkiintoinen niin kuin trendi juurikin niin kuin tarkastella vihreän siirtymän näkökulmasta myös, ja koska niin kuin digitalisaatio itsessään hän ei ole digitalisaatio itsessään ei automaattisesti tuo siis aina välttämättä oikeita ratkaisuja, vaan nythän on kysymys ennen kaikkea niin kuin siitä, että miten niin kuin teknologisia innovaatioita tai niin kuin teknologiaa hyödynnetään, niin kuin, jotta voidaan niin kuin vaikkapa tukea vihreää siirtymää. Eli jos otetaan niin kuin tämmöinen niin kuin ääriesimerkki, ajatellen niin kuin vaikkapa näitä Bitcoin-louhintaa. Eli sehän vastaa käytännössä niin kuin yhden suuren eurooppalaisen valtion vuosittaisia hiilidioksidipäästöjä. Bitcoinin louhinta, koska aika pitkälti se energiankulutus tulee sieltä saastuttavien energiamuotojen kautta. Eli taas niin kuin tavallaan tämmöinen niin kuin lohkoketju ja tavallaan tällaisen niin kuin uuteen digitaaliseen innovaatioon liittyvä ratkaisu, mutta joka onkin itse asiassa tuonut meille vain uuden haasteen, kun me pyritään taklaamaan ilmastonmuutokseen liittyvät haasteet. Eli tässä vaan niin kuin esimerkkinä se, että on aina, eikä se perusviesti itsellä on se, että on aina tärkeää niin kuin suhtautua myös niin kuin kriittisellä silmällä ja katsella, ettei niin kuin automaattisesti niin kuin heittäydy jonkun jutun mukaan ja ajattele, että hei, että tämä on nyt niin kuin se niin kuin silver bullet, että nyt meillä on tässä niin kuin tämä ratkaisu hyppysissämme. Mä tarkastelen tätä digitalisaatiota megatrendinä nyt enemmän niin kuin täältä niin kuin Sitran tunnistamien niin kuin laajojen megatrendien kautta. Tässähän on niin kuin tämä ekologinen kestävyys itse asiassa siinä heilläkin keskiössä, luonnon kantokyky ja tavallaan tämmöinen niin kuin ekologisen jälleenrakentamisen näkökulma vahvasti keskiössä, mutta niin kuin sitten täällä ulkokehällä on myös niin kuin näkökulma sille, että teknologia sulautuu kaikkeen
Ja siinä itse asiassa niin Sitrassa ovat vähän niin kuin otsikoineetkin, että niin kuin nykyajan ja lähitulevaisuuden niin kuin laajempi trendi on se, että kenellä tämä valta tulee olemaan tässä digitalisaatiossa. Tämäkin on niin kuin itsessään niin kuin tavattoman mielenkiintoinen ja suuri kysymys. Tässä ei ole niin kuin läheskään kaikki näkökulmat, mutta mä otin valikoida niin kuin muutamia niin kuin, musta niin kuin puhuttelevia teemoja tämän niin kuin teknologisen niin kuin megatrendin niin kuin taustalta. Ja me voidaan yksitellen ottaa vähän tarkastelukulmaa tähän lähemmin lähtien tästä datataloudesta ja sen kasvusta. Ja täällä niin kuin vilisee nyt tällaisia käsitteitä kuin vaikkapa juuri nämä lohkoketjut, mihin niin kuin nämä muun muassa niin kuin Bitcoin ajattelukin niin kuin liittyy. Metaversumi, entinen Facebook, nykyinen Meta, uskoo vahvasti tällaisen niin kuin metaversumin tulevaisuuteen. Myöskin ehkä täälläkin tämmöinen niin kuin eksponentiaalisen kasvun tunnuspiirteet, mutta nyt vaan sitten datan määrän kasvun näkökulmasta. Ja tässä niin kuin tunnistetaan, että on niin kuin ikään kuin valtava kasvupotentiaali, mutta se, että mikä se suunta tulee sitten olemaan, niin se on tällä hetkellä hieman kysymysmerkki ja hakusessa. Ja tässä niin kuin Sitrakin kysyy, että kasvaako digijätti ylivalta vai onnistummeko me luomaan datataloudelle, luonnon, yhteiskunnan ja yksilön kannalta reilut pelisäännöt. Ja jotta me saataisiin niin kuin vähän edes niin kuin kättä pidempää, että minkä mittakaavan asioista tässä nyt on kysymys, niin tässä Sitran tuoreimmassa raportissa mä nappasin tällaisen kuvan. Tässä siis kerrotaan, että mitä niin kuin 1 minuutin, ajatelko, 1 minuutin 60 sekunnin aikana internetissä tapahtuu. Ja toi punainen pylväs kertoo, mitä tapahtui vuonna 2013 ja vihreä, mitä tapahtui viime vuonna. Ja jos vielä vuonna 2013 minuutissa tehtiin 2 miljoonaa Google-hakua, niin viime vuonna samaan aikaan 5,9 miljoonaa Google-hakua. Tai että jos vuonna 2013 ladattiin minuutissa 48 tuntia YouTubeen videoita, niin viime vuonna ladattiin minuutissa 500 tuntia videoita YouTubeen. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli esimerkiksi ehkä kuvaavinta on tavallaan tällaisten niin kuin median niin kuin sisällön tuottamisen ja somekanavien niin kuin tavallaan räjähdysmäinen niin kuin kasvu sisällön tuotannossa, mutta jos katsotte ihan oikealla olevaa, niin on mielenkiintoista, miten tämä meidän 90-lukulainen innovaatio, eli sähköposti, vaan edelleen pitää pintansa ja siellä on tämä kehitys ollut itse asiassa aika maltillista, että vuonna 2013 204 miljoonaa lähetettyä sähköpostia minuutissa ja viime vuonna 231. Eli tässä niin kuin tämä kehitys on pysynyt aika lailla samankaltaisena. No, toinen digitalisaatioon liittyvä niin kuin tavattoman ajankohtainen kysymys liittyy tekoälyyn. Siitä on paljon keskusteltu, muun muassa tämä ChatGPT ja varmasti
Osa teistäkin on sitä jo kokeillut. Voi olla, että osa käyttää sitä jo ihan niin kuin, yhtenä työkaluna omassa työssään. Eli kaiken tyyppiset tekoälysovellukset tulee yleistymään ja tavallaan niin kuin niiden taustalla olevat niin kuin algoritmit tulee ikään kuin saamaan myös sitä kautta niin kuin enemmän valtaa, päätäntävaltaa. Ja tietysti nämä on niin kuin laajoja niin kuin eettisiäkin kysymyksiä, että tiedämmekö me tosiasiallisesti niin kuin siellä algoritmien taustalla olevat ajurit, että millaisesta tietomassasta esimerkiksi sitten niin kuin ne algoritmit kerää sitä dataa vai onko siellä taustalla, että myös niin kuin monikansalliset yritykset ikään kuin pyrkii ohjaamaan vaikkapa meidän kulutuskäyttäytymistä näiden algoritmien kautta, eli tuottaa meidän kuluttajaprofiilille soveltuvaa markkinointimateriaalia vaikka somen välityksellä. No, mä kysyin ChatGPT:ltä, että mitä digitalisaatio tarkoittaa. Se vastasi tällä lailla, viittaa prosessiin, jossa perinteiset fyysiset ja analogiset järjestelmät ja toiminnot muutetaan digitaalisiksi. Tarkoittaa siis sitä, että tietotekniikkaa käytetään yhä enemmän prosessien toimintojen suorittamisessa ja hallinnassa. Digitalisaation myötä tietoa voidaan tallentaa ja jakaa helposti sähköisesti, mikä helpottaa liiketoimintaa, tiedon jakamista ja yhteistyötä. Vaikuttaa monilla aloilla: terveydenhuoltoa, liikennettä, kaupankäyntiä, viestintää, palveluiden tarjoamista. No joo, vähän mun mielestä tämmöinen diplomaatin vastaus, mutta kyllä mä nyt tämän nyt ostaisin ainakin nyt siltä osin, että uskallan näyttää esimerkkinä, miten ChatGPT vastaa tähän kysymykseen. Tässä musta erinomainen esimerkki siitä, miten tavallaan niin kuin teknologiset innovaatiot, niin kuin digitalisaatio toimii niin kuin ratkaisuna muun muassa sitten niin kuin energiatuotannon saralla ja ajatellaan nyt niin kuin vaikkapa akkuteknologiaa. Toki sielläkin on niin kuin valtavasti vielä niin kuin ongelmia, koska niin kuin monet keskeiset komponentit itse asiassa ovat uusiutumattomia luonnonvaroja, ja jos joku loppuu, niin sitä ei tule lisää. Silloin tulevien sukupolvien pitää keksiä keinot, miten pärjätä eteenpäin ilman tiettyjä uusiutumattomia. Ja totta kai tämmöiset geopoliittiset riskit, niin kuin tiedetään, että monet, niin kuin vaikkapa aurinkopaneelien keskeiset komponentit valmistetaan tällä hetkellä 95% Kiinassa, että tässä on myös tämä geopoliittinen riski, mutta tavallaan isossa kuvassa on musta niin kuin tosi mielenkiintoista nähdä se, että niin kuin, tarkasteltiin me sitten niin kuin aurinkovoimaa tai tuulivoimaa, niin nyt me ollaan saavutettu niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin saturaatiopiste sille, että uusiutuvat energiat, niihin investointi alkaa olla aika pitkälti kannattavampaa kuin fossiilisiin polttoaineisiin investointi. Ja tämä on niin kuin nyt se yksi keskeisin ajuri, joka niin kuin jatkuvasti ruokkii itseään. Eli tavallaan, että kun ollaan saavutettu niin kuin se kriittinen raja, jossa uusiutuvat energiamuodot ovat yksinkertaisesti edullisempi ratkaisu, niin silloin ne investoinnit kohdennetaan nimenomaan sinne vihreän siirtymän puhtaan energian ratkaisuihin. Ja tämä on varmaan niin kuin siellä taustalla oleva yksi niin kuin tosi keskeinen ajuri, joka tällä hetkellä myös tätä vihreän siirtymän trendiä ruokkii. Eli yksinkertaisesti se, että se alkaa olla niin sanotusti
taloudellisesti kannattavaa. Sitten esimerkki, tämäkin on niin kuin semmoinen, mikä ehkä niin kuin tapahtuu vähän siellä niin kuin piilossa. Monet teknologiset innovaatiothan on usein sellaisia, että niistä niin kuin ensin niistä vähän niin kuin, hypetetään, ja mä muistan niin kuin 3D-tulostamisestakin niin kuin hypetettiin varmaan ensimmäisen kerran jo 10 vuotta sitten ja muuta, ja sitten mä ajattelin, no niin, että tässä tämä nyt on, että kaupungin kirjastossa sitten pääset niin kuin 3D-tulostimella tekemään jonkun avaimen perään, että tässä meillä taas uusi innovaatio, mutta tämä on niin kuin klassinen esimerkki sellaisesta niin kuin teknologisesta innovaatiosta. Hype seuraa aina edellä. Sitten tulee vähän ikään kuin semmoinen tasaisempi vaihe, ne odotukset laskee ja muuta. Mutta se kehitys on koko ajan, se tapahtuu siellä taustalla. Ja sitten me huomataankin, että hei, että niin kuin monet teolliset prosessit, automatisaatio ja vastaava siellä taustalla onkin tullut tilanteeseen, jossa monia niin kuin keskeisiä komponentteja, niin kuin vaikkapa rakennusteollisuudessa tällä hetkellä tai vaikka ilmailualoilla monia niin kuin lentokoneidenkin niin kuin osia tällä hetkellä 3D-tulostetaan, mutta nämäkin on niin kuin siellä, että tämä kehitys ikään kuin tapahtuu vähän siellä niin kuin piilossa niin kuin meidän ehkä niin kuin arkisesta maailmasta, mutta että on tavattoman niin kuin tärkeää tietää, että tämäkin siellä taustalla on. Teknologia tuo mukanaan eriarvoisuutta, eli se, että miten eri väestöt, eri ikäryhmät ikään kuin pystyy ottamaan haltuun tätä teknologista kehitystä, niin tämä luo eriarvoisuutta. Ja ehkä myös niin kuin korostaa niin kuin sitä jatkuvan oppimisen merkitystä, tärkeyttä, että koska tämä muutostrendi on tällä hetkellä niin voimakasta, niin jotenkin niin kuin se mindsetti pitäisi lähtökohtaisesti vähän jo asetella siihen, että jatkuvan oppimisen kautta koitan niin kuin pitää itseni niin kuin ajan hermoilla ja mukana tässä teknologisessa kehityksessä, vaikka se voi välillä tuntua haastavaltakin. Tämä ymmärrys korostuu myöskin, eli se, että jos ajatellaan niin kuin digitalisaatiota ja niin kuin teknologiaosaamista myös niin kuin tämmöisenä niin kuin kaikkia toimialoja, kaikkia ammattialoja läpäisevänä megatrendinä, niin kuin tavallaan se semmoinen niin kuin juuri niin kuin tavallaan tämmöinen niin kuin kehitystrendin ymmärtäminen on niin kuin tavattoman tärkeää, ja miten niin kuin asemoi itsensä, miten asemoi oman työnsä niin kuin suhteessa siihen, millaista ammatillista osaamista kenties niin kuin kokee, että itseni on hyödyllistä niin kuin hankkia, ja miten tavallaan niin kuin liittää itsensä niin kuin tähän keskusteluun. Ja jos on aikaisemmin niin kuin vaikka ollut epäileväinen niin kuin tätä ChatGPT:tä kohtaan, niin kannattaa rohkeasti kokeilla ja testata, että mistä tässä nyt oikein onkaan niin kuin kysymys, ja voisiko tässä kenties olla jotain, mitä voisin vaikka omassa työssäni hyödyntää. Ja mä oon koittanut vähän yksi esimerkki niin kuin vaikka viime viikolta lyhyellä varoitusajalla pyydettiin kommenttia yhteen hankehakemukseen. Siinä me ollaan niin kuin Ghanan yliopiston tai niin kuin opettajan koulutusta tarjoavan yliopiston kanssa niin valmistelemassa tämmöistä yhteishankehakemusta, ja se liittyy myös niin kuin vihreään siirtymään osaltaan niin kuin se, että koulutetaan opettajia Saharan eteläpuoleisessa niin kuin Ghanassa näihin teemoihin, niin kyllä mä sitä ChatGPT:tä niin kuin käytin, että mä nopeasti niin kuin kysyin siltä, että niin kuin vaikkapa, että mikä on niin kuin
esimerkiksi energiasektorin niin kuin rooli Ghanassa ja muuta, tai niin kuin vaikkapa koulutusjärjestelmän rooli, ja sieltä se antoi sitten vähän sitä näkökulmaa ja pystyin sitä niin kuin ottamaan huomioon siinä, kun me hakemusta kirjoitettiin. Että tämä on ehkä varmaan tämä on ehkä niin kuin tämmöinen 90-luvun Google, että pohdittiin, että apua, että mitä käy oppimisella ja muulle, että jos me saadaan Googlen kautta kaikki vastaukset, että aina nämä herättää niin kuin pohdintaa, että mihin tämä ikään kuin johtaa, mutta mä uskon, että nämä on myös tulleet jäädäkseen. Eli meillä ei oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin lähteä ottamaan tätä juttua haltuun. Mutta hei, tuossa mulla oli yksi tuommoinen, skipataan toi, mutta tässä vielä ehkä yhteen koottuna lyhyesti oli tätä datatalouden näkökulmaa, teknologian ymmärtämisen näkökulmaa, tekoälyn näkökulmaa, uusiutuvan energian näkökulmaa, 3D-tulostamista, oli tämä eriarvoisuuden aspekti ja teknologisen ymmärtämisen näkökulma, niin voitaisiin taas lyhyesti vähän mä otan tästä tämän näytöjaon pois ja käydä tämmöinen lyhyt keskustelu, että oliko siellä jotain, mikä puhututti, joku kenties, mikä itseä yllätti, joku, mikä tuntui jo aika niin tutultakin, ja jotain sellaista, jonka tunnistatte, että hei, että tämä kyllä oikeasti nyt jo näkyy, että tämän trendin tässä selkeästi tunnistaa. Niin tämän tyyppisillä saatteilla olisi mukava kuulla muutamia kommentteja. Voitte rohkeasti kirjoittaa chattiin tai kommentoida avaamalla mikkiä. Nämä on sellaisia asioita, että eihän näissä ole olemassa oikea eikä väärä. Täällä chatissa on kyllä pari kommenttia vielä, mutta mä en tiedä, onko nämä nyt, niin sä et pääse näitä nyt Jani tietenkään katsoa, kun sä oot siellä esitystilassa täällä. Mä palasin tähän itse asiassa yhteiseen tilaan, niin nääkin tässä, Timo on ainakin kommentoinut. Haluatko sanoa omin sanoin kommenttisi? Mutta just niin näkökulma luoviin aloihin, jotka ohjaa ja haastaa meitä inspiroitumaan kestävämmän tulevaisuuskuvan puolesta. Mä olen täysin samaa mieltä ja tavallaan sellaiset niin kuin, mitä monipuolisemmat niin kuin keinovalikoimat meillä on ilmaista itseämme, niin kuin vaikka tunnekokemuksia, sen tärkeämpää. Tämä näkökulma liittyy niin kuin vaikkapa siihen, että jos me asiakasohjauksessa tunnistetaan tai niin kuin keskustellaan, niin kuin vaikkapa, että me nähdään, että meillä on nuori aikuinen, mä oon törmännyt välillä tutkintokoulutuksen puolella niin kuin tuolla opetustehtävissä, että niin kuin kokee tämmöistä niin kuin vahvaa ilmastoahdistusta, että uskallanko mä perustaa perhettä ja mikä tämä on tämä, että mihin suuntaan tässä ollaan niin kuin nyt oikein menossa, että tavallaan niin kuin semmoisia niin kuin voimakkaitakin niin kuin tunnekokemuksia voisi kanavoida rakentavalla tavalla. Ja tässä niin kuin taiteella, esimerkiksi esittävällä taiteella, tanssilla, musiikilla on niin kuin tavattoman suuri merkitys. Mutta voidaan jättää tätä myös vähän makustelemaan ja mennään vielä eteenpäin tähän meidän viimeiseen. Siirretään tätä keskustelua vielä konkreettisemmin niin kuin sinne asiakasohjauksen suuntaan. Ja mä laitan tästä näytönjaon kertaalleen vielä esille. Ja noin.
Eli me ollaan otettu nyt niin kuin haltuun 2 tavattoman suurta tavallaan niin kuin palikkaa, kun ajatellaan, ja vieläpä niin kuin, ehkä niin kuin megatrendinomaisesti tarkasteltu niin kuin sekä vihreää siirtymää että digitalisaatiota, niin mitä me voidaan niin kuin tuoda sinne asiakasohjaukseen tästä aiheesta. Mä kävin tammikuussa haastattelin 13 teitä työllisyysasiantuntijoita. Ja tässä on muutamia nostoja, kun mä kävin tätä haastattelun aineistoa lävitte. Työnhakijoiden niin kuin erot osaamisessa nousivat esille. Eli ajatellaan niin kuin vaikkapa sitä tietoteknistä osaamista, että näissä haastatteluissa sit haastateltavat niin kuin toi esille sitä, että on niitä, joita täytyy todellakin niin kuin auttaa ihan kädestä pitäen niin kuin tyyliin, miten tietokone toimii, ja että meillä on täällä näitä digitaalisia palveluita, joiden kautta sitten avoimia työpaikkoja etsitään, ja että ohjataan sitten, että miten sitä kautta niitä voi hakea. Ja taas sitten ehkä enemmän nuoremmat työnhakijat, niin omaa sitten niin kuin parempia digivalmiuksia. Ja tämä näkökulma jatkuvaan oppimiseen nousi myös. Että se, että kun tämä teknologinen kehitys on kiihtyvää, niin kuin luoteeltaan vielä kiihtyvää, niin se, että tavallaan ne tiedot, taidot, ne vanhenee myös aika nopeasti, ellei sitten osaamisesta pidä huolta. Ja ehkä sellainen niin kuin, arvonäkökulma, se myös vaihtelee. Osa työnhakijoista ei ajattele tämän kaltaisia kysymyksiä laisinkaan, mutta sitten on myös niin kuin työnhakijoita, joilla niin kuin vaikkapa vihreät arvot on siellä niin kuin taustalla ohjaamassa myös sitä työnhakua. Edelleen nämä työnhakijat ovat niin kuin ainakin haastateltavien mukaan niin kuin selkeässä vähemmistössä, ja haastateltavien mukaan myös aika harvoin näistä kysymyksistä keskustellaan, mutta ehkä semmoinen yleinen tuntuma oli, että nämä kysymykset hiljalleen nostaa enemmän ja enemmän päätään siellä taustalla. Sitten niin kuin yritysten näkökulmasta niin kuin koettiin, että tavallaan tällaista niin kuin kestävään kehitykseen niin kuin kytkeytyvää ammatillista osaamista kyllä niin kuin tavallaan arvostetaan, mutta sitten, että niin kuin miten sitä sanoitetaan. Ja se, että sekään ei ole aina niin kuin ihan selkeää, että voi olla, että ihan yrityksetkään ja niin kuin niin kuin sekä yritykset, eli niin kuin työnantajat että sitten työnhakijat eivät ehkä aina niin kuin selkeästi niin kuin osaa välttämättä niin kuin sanoittaa. Tai että ei nyt niin kuin selkeästi spesifioida, että juuri tämä eksakti työtehtävä nyt liittyy vihreään työhön tai vaikkapa digitalisaatioon. Että ne on enemmän niin kuin sellaisia ehkä niin kuin geneerisiä taitoja siellä niin kuin taustalla, joita pitää sitten vähän niin kuin myös tunnistaa ja osata ottaa niin kuin keskusteluun. Ja tämä nousikin niin kuin sit juuri niin kuin työntekijöidenkin niin kuin haastattelussa niin kuin sitä toivetta, että hei, että mitäs tämä vihreä siirtymä tässä nyt oikein tarkoittaa, ja nämä haastattelut toimikin sitten semmoisena niin kuin ehkä vähän taustatiedon keräämisenä sitten niin kuin teidän aamukoululle tänä päivänä. Ja no tämmöinen teknologiateollisuus teki tällaisen digivihreän osaajan. Täällä on nyt näitä
tavallaan vihreään siirtymään liittyviä näkökulmia, toisaalta digitalisaatioon liittyviä näkökulmia niin kuin kompetenssien eli ammatillisen osaamisen näkökulmasta ja juurikin niin kuin tuo yhteiskunnallinen kehitystrendi kohti hiilineutraaliutta niin kuin ruokkii niin kuin tavallaan osaamisia, jotka sitten just kytkeytyy niin kuin vaikkapa tuotteiden, palveluiden niin kuin elinkaariajatteluun tai ympäristövaikutusten arviointeihin, niin kuin erityyppisiin hiilijalanjälkien tai kädenjälkien niin kuin laskentoihin. Kun mä ajattelen esimerkkinä niin kuin vaikkapa Haakaheliaa tällä hetkellä, että kun me niin kuin sellaiset koulutukselliset toteutukset, joissa me ollaan profiloiduttu voimallisesti, niin ne kytkeytyy aika paljon muun muassa niin kuin vaikkapa näihin kiertotalouden opintoihin. Ja sitten tietysti kun meillä on paljon liiketalouden opintoja, tutkintoja, suuntautumisia, niin vaikkapa sitten esimerkiksi yritysten vastuullisuusraportointi tai vaikkapa vastuullisuuden niin kuin kysymykset, rahoitusalalla vastuullinen sijoittaminen ja niin edelleen, niin ne on niin kuin semmoisia koulutuksen sisältöjä, joita niin kuin esimerkiksi tällä hetkellä Haakaheliassa tarjotaan, että pyritään niin kuin vastaamaan myös niin kuin tähän niin kuin kasvavaan osaamistarpeeseen myös niin kuin sitten koulutuksen tarjonnan kautta. Tämä vetyteknologia tulee olemaan tavattoman mielenkiintoinen teollisuuden ala ja haara. Ja nyt niin kuin eilenkin muun muassa Kauppalehdestä luin jutun, jossa kerrottiin, että meillä on tällä hetkellä siis jonossa 10 miljardien investoinnit Suomeen vetyteknologian saralla. Eli tästä ennustetaan aivan valtaisaa investointipuumia ja katsotaan nouseeko täältä uusia Nokioita sitten tämän uuden kehittyvän toimialan kautta. Digitalisaatiosta juuri tämmöiset ohjelmisto-osaamiseen liittyvät työtehtävät, dataosaamiseen. Suomessahan on niin kuin paljon, kun me ollaan maantieteellisesti tavattoman hyvällä sijainnilla, että Suomestahan löytyy paljon myös tämmöisiä datakeskuksia, jotka hallinnoi tätä big dataa ja muuta, ja jotka myös siis työllistää luonnollisesti. Ja tekoälyn tietoturvan saralla niin voidaan tunnistaa olevan tällä hetkellä ihan työvoimapulaa. No, tässä hankkeessa, kun tätä tehdään yhdessä Laurea ja Metropolian kanssa, niin Laurean opiskelijat, he opiskelevat tämmöistä palvelumuotoilun opintojaksoa, niin he näitä haastatteluita myös kävi läpi. Haastatteluthan ovat anonymisoituja, eli eivät ole identifioitavissa yksittäiseen työntekijään millään lailla, mutta sieltä he teki tällaisen työnhakijan. Tässä esitellään Malla, joka on 23-vuotias opintoihin panostava Sinkku Järvenpäästä, joka opiskelee toista vuotta energia- ja ympäristötekniikkaa, ja hän hakee alansa töitä kesälle, mutta työpaikan saanti on ollut vaikeaa, koska hänellä ei ole aiempaa työkokemusta alalta. Hänen vihreisiin taitoihin lukeutuu muun muassa ympäristöjohtaminen, kestävien valintojen tunnistaminen sekä ymmärrys ympäristöhyvinvoinnin lainsäädännöstä. Digitaaliset työt eivät kiinnosta Mallaa ja hän on hieman skeptinen automatisaatioon luottamisesta. Mallan suuri idoli on Greta Thunberg ja poliittinen puolue Vihreät. Tässä on Mallalle tehty jopa vähän tämmöistä
persoonallisuuskartoitusta. Tuolla vähän mittarit osoittaa sitten ekstrovertin suuntaan. Rationaalinen ajattelija ja tämmöinen realistinen ja tavallaan tämmöinen etsivä kokeilun haluinen. Olisi mielenkiintoista kuulla, että haluaisiko joku sieltä kommentoida, että miten lähtisitte Mallaa ohjaamaan työnhaussa? Nyt mä en näe chattia, jos joku kirjoittaa sinne, mutta mitäs? Ainakaan toistaiseksi ei ole tähän Case Mallaan kommentoitu chatin kautta. Joo. Mutta jos siellä jollakin nyt herää suuria ideoita Mallan ohjaamisesta, niin sieltä kommentoikaa rohkeasti. Ei varmaan tarvitse nyt nostaa kättä. Tätä voi jättää vähän korvan taakse ja mä tuun tässä kohtapuolin vähän myös semmoisen kysymyksen asettelunkin kautta, jota voi niin kuin pohtia asiakasohjauksen näkökulmasta. Mutta niin kuin näin niin kuin isossa kuvassa voi ajatella näin, että vähän niin kuin haastetaan sitä meidänkin niin kuin omaa mindsettiä, että sen sijaan, että ajatellaan, että ei tämä tämmöinen niin kuin ekologinen jälleenrakennus, vihreä siirtymä, että ei se mun työtä kosketa, että se on jotain, mitä tapahtuu jossain tuolla muualla. Niin ehkä sen sijaan niin kuin voidaan niin kuin kysyä, että mitä niin kuin voin omalla työllä rakentaa kestävämpää ja reilumpaa maailmaa. Tai että haastetaan sitä, että tämmöiset ympäristökriisiin liittyvät ratkaisut, ne on niin kuin vaikkapa ristiriidassa työllisyystavoitteiden kanssa tai muuta, mutta ehkä enemmän sit just suunnata sitä ajattelua, että niin kuin millaisia uusia työtehtäviä tarvitaan esimerkiksi ilmastokriisin, ilmastonmuutoksen haasteeseen vastaamiseksi ja ratkaisemiseksi. Ja tässä niin kuin voi niin kuin pohtia esimerkiksi niin kuin asiakasohjauksenkin niin kuin näkökulmasta, että tässä on ehkä niin kuin vähän sitä arvoajattelua, arvokeskustelua, jos sellaiselle on niin kuin tilaa, tai voi niin kuin pohtia ihan omasta näkökulmasta. Se on niin kuin tavattoman tärkeää, että niin kuin työntekijöinä me niin kuin kukin pysähdymme vähän näiden aiheiden äärelle, että millaiset arvot itseä ohjaa, ja se, että esimerkiksi voisiko vihreä siirtymä, digitalisaatio tarjota jotain sellaisia työmahdollisuuksia, jotka niin kuin kytkeytyy ja jotka liittyy näihin omiin arvoihin, mitä itse pitää tärkeänä. Ihan se, että keskustelee, pysähtyy pohtimaan, että millainen työ ylipäätään ajattelee olevan vihreää työtä tai millainen työ ajattelee liittyvän digitalisaatioon. Miten ilmastonmuutos esimerkiksi vaikuttaa yrityksiin, heidän liiketoimintaan, millaisia uusia työmahdollisuuksia se tuo mukanaan, millaista osaamista olisi halukas hankkimaan lisää, jotta sitten tämä mahdollinen tulevaisuuden työ olisi niin kuin sitä itselle tärkeää, merkityksellistä, arvojen mukaista työtä. Millaisessa työssä voisi kuvitella työskentelevänsä ja mitä esimerkiksi tekisi, jos niin kuin huomaa, että työnantaja ei toimi
vastuullisesti ja omien arvojen vastaisesti. Tässä niin kuin muutamia näkökulmia pohdittavaksi ja jos niin kuin haluaa vielä niin kuin asiakasohjauksen näkökulmasta vähän syvemmälle kurkistaa, niin tässä vihreä siirtymä ja digitalisaatio, eli tämä työkirja asiantuntijalle ja opettajille, niin kirjoitin oman artikkelin vielä erikseen niin kuin juuri tämän asiakasohjauksen näkökulmasta, ja siellä on vielä ihan tämmöisiä tavallaan eri näkökulmia, niin kuin eri puheeksi ottamisen näkökulmia myös, jota voitte halutessanne silmäillä ja toivottavasti saatte niiden kautta vielä niin kuin tukea niin kuin näiden teemojen puheeksi ottamiseen tai tunnistamiseen siinä teidän asiakasohjauksessanne. Jani, täällä yksi kommentti on tullut tähän, tai mä liitän tämän tähän case-mallaan, että täällä on sanottu, että lähtisi tällä osaamisperusteisella CV:llä osaaminen näkyväksi, sitten piilotyöpaikkojen hakua, omien motivaatioiden tutkiskelua, kiinnostavien yritysten ja organisaatioiden hakua jne. Mahtavaa. Tämmöisiä ajatuksia. Kiitos, Anne. Erinomaisia kommentteja ja konkreettisia ratkaisuja. Ja sitten täällä on yksi tämmöinen toive vielä laitettu, en tiedä ehditkö vielä avaamaan, mutta että olisiko mahdollista muutamalla lauseella avata tarkemmin, mistä vetyteknologiassa on kyse ja minkälaisiin hankkeisiin kautta toimintoihin investointeja on tulossa? Joo, erittäin hyvä kysymys, ja ainakin niin kuin yksi niin kuin sellainen niin kuin keskeinen vetyteknologiaan liittyvä on tavallaan, että niin kuin Suomessakin niin kuin, tämmöistä niin kuin raskas teollisuutta, niin kuin vaikkapa juuri niin kuin tämä terästeollisuus yhtenä esimerkkinä, niin niitä pyritään niin kuin sen vetyteknologian kautta muuttamaan niitä prosesseja niin kuin hiilidioksidipäästöjen näkökulmasta niin kuin mahdollisimman niin kuin neutraaleiksi. Ja osa vetyteknologiaan liittyvistä investoinneista, niitä kohdennetaan tällä hetkellä niin kuin, tällaisiin niin kuin valmiisiin jo olemassa oleviin niin kuin teollisiin niin kuin keskittymiinkin niin kuin Suomessa, koska se on tavallaan niin kuin järkevä niin kuin rakentaa se infrastruktuuri ikään kuin jo olemassa olevan rinnalle, ja muun muassa niin kuin raskas liikenteen osalta, eli kaikki niin kuin, tavallaan tämmöiset niin kuin kuorma-autot, rekka-autot, tämmöiset niin kuin, no, isossa kuvassa niin kuin raskas liikenne tulee tulevaisuudessa saamaan polttoaineensa puhtaasta vedystä. Tämä on niin kuin semmoinen niin kuin iso, laaja kehityksellinen trendi. Investointeja tiettävästi tulee tällä hetkellä, no vuodenvaihteessa kohistiin tästä erästä norjalaisesta pääomasijoittajasta, mutta sitten myös tavallaan tämmöisiä niin kuin uskottavia suuria investointeja tehdään tällä hetkellä esimerkiksi Yhdysvalloista ja myös Kiinastakin. Mutta ennen kaikkea niin kuin Yhdysvallat on nyt niin kuin se keskeisin ajuri tällä hetkellä, eli tavallaan niin kuin investointien näkökulmasta ja niin kuin esimerkiksi niin kuin tuonnin näkökulmastahan Yhdysvallat ohitti esimerkiksi Ruotsin viime vuonna keskeisimpänä maana. Ja tätä ollaan nyt sanottu, että nyt kun Suomen geopoliittinen riski niin kuin tavallaan globaalissa mittakaavassa on nyt selkeästi pienempi Suomen NATOon liittymisen jälkeen, niin tämä tulee vaikuttamaan aivan olennaisesti myös näihin niin kuin uuden teollisuuden alan, niin kuin puhtaan energian teollisuuden alan investointeihin. Suomea ei nähdä enää geopoliittisena riskinä, koska me ollaan NATOssa. Eli
Hyvin isoja kysymyksiä ja tämmöisiä laajoja kehitystrendejä. Mä katsoin, hei, me ollaan 2 minuuttia yliajalla, mutta yhtä kaikki lähetän Anun kautta diat teille. Sieltä löydätte linkin esimerkiksi tähän meidän työkirjaan ja voitte halutessanne sieltä vielä vähän kahlata ja ottaa siihen asiakasohjaukseen lisänäkökulmaa. Hei, omalta osaltani haluaisin kiittää teitä kaikkia osallistumisesta tänä aamuna. Ja minä haluaisin vielä muistuttaa, ennen kuin kaikki katoaa linjoilta, että käykää vielä vastaamassa myös meidän tähän aamukoulupalautekyselyyn. Laitan sen tuosta vielä uudestaan tuonne chattiin, se löytyy kyllä sieltä alusta, mutta mielellään otettaisiin palautetta näistä aamukouluista ja myös samalla tästä tämän aamun aamukoulusta. Ja iso kiitos Janille ja Eeva-Kaisalle, että tulitte meille esittelemään tätä äärettömän tärkeää aihetta. Tämä todella tulee myös meillä työllisyyspalveluissa näkymään, haluttiin tai ei, entistä enemmän tulevaisuudessa, joten tämä on oikeasti tosi tärkeä. Ja käykää lukemassa sitä työkirjaa, jos vaan ehditte, että tosi mielenkiintoisen teeman äärellä ollaan tänä aamuna oltu. Siinä on paljon kuvia siinä työkirjassa. No niin, mahtavaa. Se on semmoista kevyttä luettavaa. Joo, ja täältä tulee, ainakin täältä laitetaan kiitoksia chatin puolelle, mutta mä laitan sitten tämän tallenteen sinne meidän aamukoulukanavalle. Voitte käydä sitä vielä katsomassa jälkikäteen, jos aihe jää vielä mietityttämään. Mutta Kiitoksista. Hei, pitikin vielä kysymään, kun en ihan nähnyt tätä meidän osallistuja määrää tänä aamuna. Kuinka monta meitä on tänään ollut linjalla? Mä katsoin tuossa, olisiko ollut 18 yli 8. Se on suurin piirtein se aika, kun meillä on ehkä se suurin piikki siinä, niin oli silloin 122. 122, wow. Joo, 122. Upeeta, hienoa. Joo. Hei, ja varmasti moni katsoo sitten vielä tallenteen jälkikäteen, että aina ei kaikki näihin aamuihin pääse osallistumaan. Niin. Joo, me tehdään varmaan täällä Haakahelian päässä hieman editoidumpi versio, että pätkitään sieltä sitten vähän tällaista sisällön näkökulmasta ei niin olennaista höpinää. Joo, tämä jää meille ihan vaan omaa käyttöön tänne. Ne hetket, ketkä ei pääse paikalle, niin pääsee kiinni siitä, mistä on ollut kyse. Joo, ja me varmaan tuossa editoidaan niin kuin myös niin kuin hankkeellekin sellainen versio, että anonymisoidaan nuo osallistujanimet ja viedään myös niin kuin tuonne meidän hankkeen niin kuin valmennusmateriaaleihin. Kiitoksista sinne chattiin.